ankuri lähetään vesille. Ruumasta rommit ja hennesit esille. Arkusta aarteet hurteisiin. Musta lippu salkoo tulta purjeisiin. Näillä vesillä on merten kauhu. Tää viisi on mun meri rosvo laulu. Matruusit jahtamassa alista. Mä oon kapteeni tässä paatissa. Sahtamassa vesiin nappaama naiseni. Kyyti mun lentävä hollantilaiseni. Tänään on vesillä kuten musta parta. Huomenna on tuska, hiki ja darra. Koti tuntematon taseella takoti. Sahtamassa